joka me lensi eilen tappelun nujakan seurauksena myöskin suikun puolelle ja loistopaikka Vainikainen tulee siihen rystypuolelle ja kiskaisee Saipan 1-0 johtoon. 5:26 pelattu Porissa ja Saipa johtaa maalin tekijänä Ville Vainikainen. Kasperi Ojantakanen, aloitusvoitto. Heimosalmi laukoo ja sinne helisee. Tasan 1-1. Aleksi Heimosalmi vetää sieltä, maskia on ja nähdäkseni vähän jonnekin ottaa kimmokkeen, mutta 1-1 ja se on Heimosalmelle tämän kauden ensimmäinen maali. Tästä aloitusvoitto Kasperi Ojantakaselle ja sinne se ruuhkaan lähtee ja siinä on sellainen näköeste, että Piiroinen kauhoo tyhjää. Moranin ohitse. Kiekko viivaa ja Salmela seuraava paukku tulee! Ja on melkoinen laaseri ranteella. Sinne hanskan puolelle talteen. Ässät johtaa 2-1. Ja puolustajien ruuti on kuiva ja onko Jesse Joensuu, joka pääsee ohjaamaan. Tarkastellaan hidastusta. Siellä on nimittäin jälleen iso maski Piiroisen edessä ja onko Joensuu, joka tuohon osuu? Ja Nuorukainen pyörittää seuraavan viivaan. Lefebvre, Matin Mikko. Varpu viritetty, ei pääse laukamaan! Maalin edustalla Markus Davidsson! Ja siinä tulee myöskin ruotsalaissentterin tämän kauden ensimmäinen piste, ensimmäinen maali. Ässät onnistuu ylivoimalla. 3-1 maalintekijänä Markus Davidsson. Ja yksi asia, mikä Saipalle on tietenkin maksanut paljon hintaa, on tuo alivoimapelaaminen ja jäähyt. Saipa on liigan heikoin alivoimajoukkue, nyt jo 34. Ja vielä on 50 sekuntia rangaistusta jäljellä, hyvin ristiin Ikoselle. Ikonen paukuttaa ja sinne menee! 4-1! 2 perättäistä ylivoimaa, 2 onnistumista. Ja nyt onnistuu Juuso Ikonen. Joten Otto Kivenmäen 2 minuuttista maksaa isoa hintaa. Ässät karkaa nyt 3 maalin karkumatkalle. Ja se on tuplapeukkujen paikka, kuten katsomosta nähdään. Pistää jalkoihin liiketään, Lefebvre revittää Salmelamme laukausblokista maalin eteen! Jesse Joensuu, illan toinen! Siellä on jälleen sitä tuttua patasydäntä, siellä missä Joensuuta nähdään usein, eli maalin edustalla. Härkä myskää siellä ja 5-1, kun 7.52 on pelattu ottelun toista erää. Jälleen viivasta lähtee tuo Salmelan toimitus ja irtokiekko rystypuolelta. Nuo 2 Ässien ylivoimalla tehtyä maalia 3-1, 4-1. Juuso Ikonen, jättö viivaan, Heimosalmi täräyttää. Ei ole osoitetta, mutta maalikulmalla on! Siinä on miehet ereillä ja se kimpoilee sisään. Ja tästä sitten 6-1 maalintekijänä toistamiseen tänään Dylan Fabre. Ranskalainen vetää tilanteen loppuun. Vai 17 sekuntia tätä ylivoimaa. Ässien ylivoima tänään 50%, 6 yritystä, 3 maalia. Ja tässä vielä kertaalleen sinä. Saipa pitää edelleen. Hokkanen. Korean Kalapudas. Sitten tulee Levkan siirto, Korean Karvisen siirto viivaan ja menee maaliin! Treiban lähettää sinne luukulle ja siellä on sitten lapaa välissä ja Saipa kaventaa 6-2 taululle. Kun 9.58 on pelattu ottelun 3. erää, joten siitä Ville Vainikainen, kun on maalin edustalla, pääsee tuohon Ondrej Treibalin laukaukseen väliin. Ja Saipa saa toisen täpän taululle. Tässä tuo tulee. Tästä näette, Treibal lähettää hyvä maski maalin edustalla. Ja Vainikainen siellä nimenomaan maskia teki.